No niin, eli markkinoinnin harjoitustyö ja valitsimme Muumimukin tuotteeksi tähän työhön. Päädyimme Muumimukin valintaan, koska tuote on suomalainen ja myös alkuperäisellä valmistajalla Arabialla on juuria Suomessa. Ja toinen syy oli, että näemme tällaisia erilaisia kuluttajia Muumimukilla, jotka on niin kuin keräilysyystä kuluttaa ja toiset sitten ihan arkiseen käyttöön. Joo, ja meidän mielestä nuo Muumimuki niin muodostaa oman pienen markkinansa tuossa mukien ja astioiden markkinoilla, ja me ei löydetty mitään euromääräistä tietoa, että kuinka isot ne markkinat on, eli sitä on vaikea sanoa. Ja taloudelliset muutokset ei oikein paljon vaikuta tuohon Muumimukin kuluttamiseen, mutta sitten tuo valmistuksen siirtäminen toiseen maahan tuossa 4 vuotta sitten, niin se vaikuttaa ympäristötekijöihin noiden kuljetusten osalta. Siitä syntyy päästöjä lisää ja osaltaan myös tuohon sosiaalisiin päätöksiin. Ja kuluttajasta riippuu aivan, että kuinka hyvin tämä on korvattavista ja tuote. Jotkut näkevät, että tätä ei voi korvata mitenkään, jos ne on oikein jotain keräilijöitä tai muuten vaan tykkää näistä tosi paljon, kun taas sitten joillekin tämä on vaan muki muiden joukossa. No joo, sitten ostokäyttäytymisestä ja ostopäätösprosessista. Eli ajateltiin 2 tällaista ostokäyttäytymistä tämän Muumimukin kohdalla. Eli tavanomainen ostokäyttäytyminen, eli puhutaan ihmisestä, kuluttajasta, joka ostaa Muumimukin hyvin arkipäiväisistä syistä, vaikka vanhan rikkoutuneen mukin tilalle. Ja silloin hänellä on myös ostopäätösprosessi paljon suppeampi. Tuossa alla on jotain vaiheita, mitä yleisesti siihen kuuluu, ja hän saattaa sivuttaa vaihtoehtojen arviointia ja tiedon etsintää, eikä välttämättä tunne mitään suurempia tunteita ostoksen jälkeen. Ja sitten on toinen tällainen monimutkainen ostokäyttäytyminen, ja siinä sitten herää paljonkin enemmän tunteita, se on harkitumpaa, on niin kuin jo tiedostettu kauan aikaa, että päädytään ostamaan Muumimukia, arvioidaan vaihtoehto erilaisten väritysten ja kuvioinnin välillä ja tunnetaan mielihyvää sen ostoksen jälkeenkin. Eli ostopäätösprosessi on paljon laajempi ja usein siinä ilmenee nämä kaikki vaiheet. Sitten vähän segmenttiä tarkastellessa, niin Muumimukien tällaisia tekijöitä segmentin suhteen, niin alueellisesti hyvin keskittynyt Suomeen myynti ja markkinointi, mutta myös tietysti ulkomaille kasvavaa niissä maissa, missä niin muumit ovat kasvattaneet myös suosiota. Psykografisesti tällainen visuaalinen näkymä, niin Muumimukit hyvin persoonallinen ja värikäs kuvitus, mikä herättää kyllä huomiota. Ja käyttötapa Muumimukilla hyvin monipuolinen, että voi käyttää erilaisissa tilanteissa. Hyvä. Sitten lähdetään käymään läpi noita markkinoinnin kilpailukeinoja ja aloitetaan tuotteella. Eli tuossa on tuotteesta yksityiskohtaisia tietoja. Sen verran ominaisuuksista kestää konepesun, mikro- ja muun arkielämän käytön, ja mukissa esiintyy Arabia ja Muumin brändit. Tuoteperheeseen kuuluu sitten useita erilaisia muumiastioita, ja tähän mennessä ollaan valmistettu noin 100 erilaista muumimukia. Vasemmalla on tuotteen kerroksellisuusmalli, jossa keskellä on se hyöty, mitä me ajatellaan, että tästä tuotteesta tulee, eli positiivisia tunteita ja design-arvoa asiakkaalle. Positiiviset tunteet syntyy pitkälti tuon muumikuvituksen pohjalta, ja myös tuoteominaisuudet luo myös tätä arvoa, sillä ilman noita tuoteominaisuuksia niin se tuote ei olisi kykenevä tuottamaan sitä ydinhyötyä. Sitten oikealla on PCG-matriisi, jossa me laitettiin Muumimuki lypsylehmäkategoriaan. Tämä sen takia, että tuotteen
pikku pläkäri. Tuotteen markkinan kasvupotentiaali on hyödynnetty maksimaalisella tavalla ja sitten tuotteen markkinaosuus on varmasti omassa tuoteryhmässään aika iso. Tuotteen elinkaarimallilla tuote ollaan asemoitu kypsyysvaiheeseen ja matkalla on varmasti mahtunut vähän laskun vaiheita ja sitten uuden kasvun vaiheita. Jep. Sitten hinta, eli muumimukin hinta on noin 20 €, vähän alle yleensä. Sitten joitain erikoismalleja myydään 30 € hintaa. Riippumatta sitten, että myydäänkö se suoraan Iittalan omassa kaupassa tai vaikka Sittarissa tai Tokmannilla. Iittala itsensä mukaan hinta muodostuu lähinnä kustannuksista, jotka on suunnittelu, muotoilu, tuotekehitys, markkinointi, myynti, jakelu. Ja sitten vielä lisäksi sen päälle muodostuu asiakkaan kokema arvo siitä tuotteesta. Tuotteella ei ole suoria kilpailijoita, vaikka Muuralla on myös oma muumimukin mallisto, mutta se on sitten tällainen lasitetusta teräksestä tehty muki, joka ei nyt ihan vastaa täysin Iittalan mukia. Sitten jakeluteiden välisissä hinnoissa ei juurikaan eroa. Se on just, että huomattiin, että esimerkiksi tuossa aiemmissa tuotediassa näkyy semmoinen lumituisku-niminen kuva. Sen hinta oli 6 € korkeampi Iittalalla kuin esimerkiksi Tokmannilla, ja tämä johtuu just esimerkiksi Iittalan tarjoamista palveluista, esimerkiksi se voi paketoida ilmaiseksi. Saat sen Iittala-kassin, jotkut saattaa jopa nähdä sen Iittalan kassin niin kuin arvokkaampana kuin Tokmannin kassin. Ja siitä hintahan on erittäin stabiili, että se nyt ei muutu mihinkään vuosien saatossa, että se niin kuin on just sitä parikymppiä ollut vuosikymmeniä jo. Joo, eli seuraavana saatavuus ja jakelutien ratkaisut. Eli tyypillisin paikka, josta muumimukia saa, niin on isot päivittäistavarakaupat, esimerkkeinä Prismat ja K-City Marketit. Ja tätä jakelutietä niin me yritettiin tiedustella muun muassa S-ryhmältä ja Tokmannilta sekä suoraan Fiskarsilta, mutta ei saatu vastausta. Mutta me ajateltiin, että se voisi olla tällainen, että tulee sieltä Thaimaan tehtaalta, jossa ne valmistetaan, niin esimerkiksi Keskon tukkuun, josta ne sitten lähetetään ympäri Suomea kaikkiin myymälöihin, jos niitä myydään. Kaupoissa tämä muki on aseteltu näkyvälle paikalle, usein lähelle pääkäytävää, eli on helppo löytää. Ei ole mitään pakkausta mukissa, että vaatii varovaisuutta tältä ostajalta, että saa sen ehjänä kotiin. Yes. Ja muumimukien markkinointiviestinnässä hyödynnetään monimuotoisia keinoja johtuen kuitenkin tuotteen saavuttavasta kohtuullisen vahvasta brändiasemasta, niin erikoispiirteenä on ansaittu media. Eli sen seurauksena, että tuote on keräilykohde ja valmistetaan erilaisia erikoismukeja, niin tuote saa kohtuullisen paljon niin ansaittua mediaa, eli median näkyvyyttä, kotimaan sanomista, mutta myös on ollut vahvasti esillä laajennuksen ja kansainvälistymisen myötä myös ulkomaisissa medioissa. Ja markkinointiviestinnässä toinen konnostuva osa-alue on sosiaalisen median hyödyntäminen. Diassa näkyvissä kuvissa on pientä otosta siitä, miten muumimukia markkinoidaan kanavissa. Sosiaalisen median puolella niin erikoispiirteenä on se, että tämä viestintä on hyvin tuotekeskeistä ja se muumimukiin liittyvä syvällisempi tematiikka jää vähän pienemmälle siellä. Eli jossa pyritään luomaan kuluttajille mielikuvia siitä, minkälaisiin tilanteisiin tämä tuote istuu ja millaiselta se elämä tämän tuotteen kanssa